No niin, nyt ollaan taas täällä kaupissa vanhaan tuttuun malliin ja Nuutinkaan tosiaan tänään tässä vähän kuvataan tämmönen reenipätkä, että kumpikin vähän heiluttelee rautoja, mitä tänään liikkuu. Ja sä oot tuossa puhunut ihan, että ei vielä aloitetakaan perustekemistä, vaan nyt vielä, jos olisi hyvä vetopäivä. Että... Juu, koitetaan vielä vetoa, että nyt on intin jälkeen tässä viimeiset 3 viikkoa on niinku vedetty vähän sillä tavalla vapaammalla, ettei varsin ollut mitään niinku lukkoon lyötyä ohjelmaa, mutta toki reenitunnit on ollut siihen 15 plus per viikko, että reenattu on kovaa, mutta ei ole niinku niin suunnitelmallisesti. Joo. Ja tänään vielä jatkuu sama meininki. No niin, se on ihan oikein. Nuutti koittaa tänään vetää mahdollisimman paljon mitä lähtee. Miltä tuntuu? Ihan hyvältä. Grippi on huono taas. En tiedä mitä sille tekee. Porkut tukos. En mä tiedä. Katsotaan, ei tietysti tarvitse pyykkönen vetää. Niin, niin kerran. Ei jaksaa pitää. Päivä olla tulossa. On se. Ihan kohtalaisesti.
vähän tartti punnertaa. Saatit sen pysäytyksellä siitä keskivaiheella. Juu. No niin, 210. Vitosa lenkka, ihan hyvä.